Hei, tänään avataan nämä testit. Kaikki nämä testit. Lähdetään tuosta free-testistä. Joo, aivan sairaan huono aloitus. Lähdetään science-testiin. Juu, nice. Pättejä ysille, nice. Sitten magikali. Ekaan magikal-testiin. Täppejä. Pättejä. Bomberia. Tulisiko ne epikki? Eka legendari. Magikal-testistä. Mikä leke tulee? Yes. Sieltä tuli just se, mitä mä toivoinkin. Sitten toiseen magikaliin. Noin. Onks tää todellista? Ei oo. Ei tuu toista lekeä. No, 2 lekeä tästä videosta, mutta otan tää kemeillä. Mulla ei mitään väliä, mä en käytä niitä kemeillä mihinkään. Sieltä tuli tämä herra. Noniin, lähetään. Mikä leke tulee? Tulisiko hyvä? Okei. Tuli 2. Nice. Ei paha. Ei paha. Päivitän toi tästä. Laitan toi dekkiin tää 1. Enää 1 leke. No, tää videon loppuu tähän.